Olisi maanantai 29. päivä ja täällä on tällaista hommaa tehty. Täällä on yhdet pari pyörät ja sitten täällä on toiset pari pyörät ja täällä on kolmannet pari pyörät ja neljännet pari pyörät ja viidennet pari pyörät. Eli musta on tullut tällainen paripyöräharrastaja. Tiedän, onko tästä mitään hyötyä, mutta aamupäivä ja siihen puolen päivän jälkeen niin oli pikkuisen parempi keli, mutta kun nyt on tarvinnut satamahan vettä, niin mä ajattelin, että mä nyt kerkeän ihan hyvin tehdä videon. Kun ei täällä kurakos viitti oikein tehdä mitään. Sitten meidän Markille on tullut tällainen maatalouskone. Tällainen ajan patinoitunut takakauha. Tämä hinta-laatusuhde oli hyvä. Eli se ei maksanut mitään. Ja odotukset nyt ei ole mikään hirveän suuret, mutta jos tämän pistäisi tuon 106 pikkumassikan perähän ja voisihan sillä kerätä vaikka kiviä. Siinä on nuo pari pyöräkin, niin vähän senkin nyt päästä hommiin. Hetki, kun kattelin noita varastoja, niin löydin tällaisia ketjuja tarpeeksi, niin saa ehkä nuo pari pyörät tuohon massikkaan kiinni. Jos taas vain tämä valmistautumisaika riittää. Mä sitä vähän putsasin ja maalasin hätäisesti. Tuli tosiaan tuollainen vesisade, niin ajateltiin, että lähdetään käymään Seinäjoella ja kun sinne oli yhtä sun toista asiaa. Ja no, sellainen asiahan oli tuli, että mä sain tänä päivänä nämä uudet silmälasit. Täällä on nämä vanhat. Vanhat on naarmuiset lasit ja kärsinyt vähän nämä kehyksetkin, mutta nämä on aivan hyvät vielä, mutta näitä saa ottaa tuonne maatalous- ja remppatöihin ja näitä saa sitten pitää vähän niin kuin parempina lasina. Vahvuudet on pysynyt melkein samana kuin näissä vanhoislasissa, mutta tulipahan nyt uudet, kun nämä nyt on jo 2 vuotta vanhat ja näissä on käytön jälkiä näkyy, niin nyt sitten saa uudet lasit sitten. Sai käyttöön ja sitten otin vielä tällaiset aurinkolasit voimakkuuksilla. Niin mullahan on näiden lasien kanssa otin aurinkolasit sellaiset, jotka laitetaan tavallisten lasien päälle. Ne on ihan hyvät ja tosi näppärä käyttää, kun ne saa vaan laittaa päälle, eikä tarvitse ottaa niitä lasia pois. Mutta niin se on se vika, jotta kun laittaa peltorit päähän kuulosuojaimet, ja on 2 sangat, niin ne painaa niin kovaa, että ei voi pitää kuulosuojaimen pää kanssa. Eli nyt sitten otin nämä aurinkolasit. Nyt sitten, jotta voi panna peltorien kanssakin, vaikka on näistämästä jotakin muuta. Ja sitten mä halusin nämä ruskia sävyisenä. Eli että jos on esimerkiksi katselemassa hukkakauroja, niin se vihriästä sävystä erottuu ne yksityiskohdat hyvin. Ja esimerkiksi hukkakauro näkyy hyvin näillä aurinkolasilla, kun vertaa se, että se ei ole lasia ollenkaan. Siis jos ei ole niin kuin aurinkolasia ollenkaan, että se on vain tavallisilla silmälasilla. Mutta nyt tietysti kun tuli nämä uudet aurinkolasit, niin vettähän tuolla pihalla sataa, että en tiedä oliko sitten ihan turhaustus. Mutta sitten tuli tällainen paketti,
Tällainen aika hieno laatikkokin. Kun täältä aukaisua, niin täällä on tällainen juttu. Mutta mikäs tämä juttu oikein on? Tällainen levy. Se lähtee tuosta. Onpas tämä pakattu tehokkaasti. Tämä vain repiä. Elikkä täältä löytyy tällainen. Tämä on Vacom. Täällä on tätä jostakin. Täällä on tätä jostakin. Täällä laatikossa sanotaan. Tämä on Vacom Intuitus Pro M. Elikkä tämä on tällainen piirtopöytä tuohon tietokoneeseen. Mulla on ollut pitkästi yli 10 vuotta tuolla tuo piirtopöytä. Mutta tuota, siinä on sellainen vika, että se tämä kynä, mikä on niin kuin oleellinen tätä asiaa, niin se alkaa olemaan tiensä päässä. Kyllä nämä on hienosti pakattuja nämä kaikki jutut. Elikkä tällä piirtopöydällä tietysti piirrellään tällä lailla näin. Sitten täällä on on yllättävän raskas. Täällä on sitten tälle piirtopöydälle tällainen teline. Ja täältä löytyy vaihtokärkiä. Elikkä tällä kynällä, kun siihen voi vaihtaa erilaisia kärkiä, niin sillä saa erilaisen piirtotuntuman. Noin. Se nyt kumminkin on tuossa noin. Sitten täällä on tällainen johto, USB-johto. Sekin on hienosti pakattu. Tämähän toimii. Tämä toimii Bluetoothilla tai tuolla johdolla. Ja minä laitan sen johdolla, koska mulla on tuo antiikkinen pöytäkone, mihin ei ole Bluetoothia. Paitsi mitä nyt hiirellä ja hiirellä on Bluetoothia. Sitten täällä on tällaisia ohjeita, pikaohjeita tietysti, mutta tämä on hieno tämä laatikko jotenkin. Nyt tuota käydään rapsaasemassa tuo vanha piirtopöytä pois tuolta ja katsotaan, onko niissä jotakin eroa. No joo, täällähän tämä vanha piirtopöytä on. Uusi on pienempi. Se ei ole välttämättä hyvä, kun tässä on tämä piirtoalue on suurin piirtein sama, mutta tässä on tämä piirtoalue merkitty tällaisella viivolla, niin se ei ole paljon tästä piirtoalueesta ulos tämä pöytä, kun täällä on paljon leviämmälti tämä näin. Niin tämä on parempi kuin tuo uusi. Se on huonompi. Mutta mitä sille voi? Kehitys voi mennä huonompaan suuntaan. No entäs sitten nämä kynät? Kynät on suurin piirtein samanlaiset. Ja täällä on tämä. Täältä löytyy myös näitä vaihtokärkiä. Mutta se vaan, että kun tämä on mennyt niin huonoksi tämä kynä, niin tämä vaihtokärki, mikä täällä on, niin se sieltä lähtee lätkimään. Ja tämä kummikin tässä on, niin kuin, se on vaihtanutkin tämän kummin tähän joskus, mutta tämä ei oikein enää toimi. Tässä kynällähän
tässä on niinku kosketus, herkkyys, että kuinka kovaa painaa. Ja sitten tämä kulmakin vaikuttaa siihen piirtämiseen, että mihin asennus tätä kynää pitää. Mutta katsotaan, kun mä asentelen tuohon nuo ohjelmat uudestansa, niin että miltä tämä homma, saadaanko tämä uusi pöytä siinä toimimaan. Palataan asiaan siinä tiatsikan ääressä. Toiminnot hakuuses tässä piirtopöydässä. Tässä on tällainen sormi. Inkrinkula, mistä saa zoomattua, ja täältä löytyy sitten kaikenlaisia valikkonappuloita. Ja sitten tässä on kaksi nappia tässä kynässä. Ja tähän pitää nyt katsella ne säädöt vielä. Ja sitten tässä on eroa tuohon vanhaan, niin tässä on myös sormella toimii tämä. Tuo vanha näyttö ei, ja vanha piirtopöytä ei tuo, siinä ei ole kosketusnäyttöä. Mutta nyt pitää vähän miettiä, että onko siitä hyötyä vai ei. Mutta tosiaan tämä tunnistaa tämän paineen ja kynän kulman. Mutta tämä on nyt vähän pienempi ulkomitolta, ja nyt sitten kun piirtää tähän reunalle, niin täällä on käsi ulkopuolella tämän tason. Tämä on huono, kun tämä on pienempi korkeudeltansa kuin se toinen. Se oli hyvä, että se voi leputtaa täällä reunassa. Tässä ei onnistu samalla lailla. Kehitys on mennyt taaksepäin, kun pitää tehdä pienempiä ja köykäisempiä ja ohempia. Mutta tuntuma tähän kynähän on kumminkin todella hyvä. Ja varmaan kun tämän kesyttää, niin saa säädöt kohdalle, niin tämä on nyt hyvä vuosiksi eteenpäin. Sitten tuon kynän saa joko pystyhyn tai sitten tuolla lailla vaakasuoraan. Pystyhynpä se pitää laittaa. Se voi olla tuolla samassa paikassa, mihin se oli ennenkin. Mutta tällainen pieni video tällä kertaa. Niin, vielä sellainen juttu, että tämä piirtopöytä ei ole paraivillansa silloin tuossa kuvavideokäsittelyssä. Silloin pitää laittaa tämä hiiri tähän päälle. Ja sitten toi sähköpostilla, ainakin vanhalla piirtopöydällä, niin sähköpostiohjelma on niin tyhmä, että se ei oikein ymmärrä tätä piirtopöytää. Ja sitten Wordi. Pöydillä kun tekee tekstiä, niin tykkäsin käyttää, niin se luulee, että silloin pitää ruveta piirtämään. Ja enhän mä nyt mitään Wordiin rupea piirtämään. Se on. Mutta on nuo muutamat huonot ohjelmat, jotka ei toimi tällä piirtopöydällä. Mutta pääsääntöisesti mä teen sillä melkeinpä kaikki. Tämä hiiri on vain sellainen apuväline. Tässä oli nyt tämän päivän video, kun saitte tällaisen ylimääräisen videon, kun satoo sen verran, että siellä on märkkää. Nyt siellä paistaa taas aurinko, mutta siellä on kaikki niin märkää, että ollaan nyt tämä ilta tupahommissa, ja huomenna aamulla rupean peittaamaan ohrat ja sitten ruvetaan laittamaan paripyöriä, traktoria ja kaikkia muuta sen jälkeen. Se on moro!